No niin, hyvää huomenta Otto 256 täältä kuva- ja kameramessuilta. Nyt löytyy joku tosi hauska mesta. Mä kävin itse äsken tässä kuvassa. Missä me, Paula, oikein ollaan? No mehän ollaan tällä Studiocraftin kameramessuosastolla ja täällä saa kuvauttaa sisäisen valokuvataiteilijansa. Miksi te ootte täällä? Me ollaan täällä oikeastaan sen takia, että me saatais, tuolla on monet muutkin messut samaan aikaan, niin me saatais kameramessuille niitä ihmisiä, jotka ei muuten tänne tulisi. Eli meillä on tuolla eteläisellä sisäänkäynnillä vastaava kuvauspiste, ja siellä saa ottaa itsestään tämmöisen samanlaisen valokuvataiteilijan tai muuten vaan taiteilijan vintage-henkisen muotokuvan. Ja sen kuvan saa itselle tulemalla tänne messuille meidän osastolle hakemaan täältä latausohjeet. Ne oli oikeasti aika hauskan näköisiä. Mä oon ihastunut kans noihin vanhoihin kameroihin. Täällä oli siis semmonen vanha kunnon Yashica tai joku vastaava kaksilinssikamera, niin otin siitä itselleni portrettikuva. Kattokaas, kukas täältä löytyy? Se on moro. Moro moro, mikä nimi ja mikä osasto? Viljasen Jarkko, no VVI tietenkin. VVI, tuttu paikka. Mäkin olen opiskellut siellä ainakin 4 vuotta. Mitäs messuille? No me lähdettiin täällä lisäämään tunnettuutta. Me huomattiin, että vaikka me kuvitellaan, että kaikki meidät tietää, niin kaikki välttämättä ei meidät ehkä tiedäkään. Joo, mun mielestä tosi hyvä idea tulla tänne, koska VVI on siis oikein laadukas paikka, mutta mä oon itse ainakin se huomannut, että ei kaikki tiedä sitä, vaikka olisi kovinkin valokuvauksesta kiinnostunut, että pitää tulla. Mitäs teidän standilla oikein on? No, me on tuotu sinne meidän opiskelijoiden tekemiä kuvia ja videoita ja näytille, ja sitten me kerrotaan lyhytkursseista, mitä me tarjotaan, ja tietenkin pitkäjänteisestä ammattiin valmistavasta koulutuksesta myöskin. Joo, mua aina kiinnostaa eniten se, että minkälaista kuvaa missäkin paikassa tehdään. Se opetussisältö kanssa, mutta että se kertoo aika paljon, että mitä sieltä tuutista tulee, niin kyllä, mikä se paikka on niin kuin miehiään. Kyllä. Ja tietenkin tässä juhlistetaan myöskin mun oman uutuuskirjan julkkareita samalla näillä messuilla, että kirja tuli ulos sopivasti tähän kohtaan. Mikäs kirja se on? Pelastetaan vanhat valokuvat. Ai jaa, siis onko se tämmönen niinku, kerro lisää? Se on niin kuin harrastajalle suunnattu, kotikäyttäjälle suunnattu kirja, jos on kiinnostunut vanhojen valokuvien digitoimisesta, niin siihen sitten vinkkiä kehiin. Ja tämä on sikäli ehkä erilainen kirja, että siinä puhutaan tietysti minkä tyyppisiä originaaleja voi olla, miten niitä voi digitoida, mutta sitten myöskin se on tavallaan kaikki vanhaa asiaa, mutta sitten myöskin uusista pilvipalveluista, eli miten niitä digitoituja kuvia sitten voi säilyä esimerkiksi pilveen. Sä oot siis oikeasti tutkinut tätä asiaa, kuulostaa ainakin siltä, että... No, ainahan sitä joutuu jotain penkomaan, kun kirjan tekee. Joo, siinä monesti oppii monta juttua. Joo. Mä tulin kiusaan tähän Markoon, sillä on niin kuin minuutin sisällä alkamassa veto Topshot lavalla. Kaveri sai päivää ennen tiedon, että pitäisi olla vetää niin kuin pieni mallishow. Mitä sä ajat tehdä täällä? En mä tiedä vielä, katsotaan mitä tässä keksitään. Että valoja meillä on ainakin riittävästi, että jotain niillä leikitään sitten. Komea malli on, kaunis malli ainakin. Niin kuin, että on kyllä loistava, laitetaan tähän taustalle pyöriin teidän demo samalla. No. Mitä valoja sulla on käytössä? Elinkan D-Lite-1 on nyt tässä, millä vedetään, että niin, niillä. Kyllä kun ammattimies tekee, niin onnistuu pienemmälläkin kalustolla. Näyttää aika hyvälle. Yleensä on ongelma se, että ei saada tehoja liian niin kuin tarpeeksi pieneksi, kun ei pystytä isoja aukkoja käyttämään. Että katsotaan, saadaanko nyt semmoista sitten. Niin, nykyään se on mennyt siihen, että oikeastaan pienempi teho on parempi kuin se, että se teho on yleensä liikaa. Päästään Marko eetteriin, mä lopetan. Kiitos. Aineessa, mitä sä oot mennyt tekemään? Sä voitit vuoden muotokuva ja kilpailu. Joo, menin tekemään semmoisen. Semmoisen menin tekemään ja nyt sä nappasit mut tosta. Joo, tää on mun taktiikka tänään. Siis meillä on täällä Johanna Sjöwall Porista, yksi mun idolikuvaajista aina. Johanna on kuvannut tämmösiä hevosia. Ja mikä tässä keskimmäisessä kuvassa on? Siinä on kruunupäät. Siinä on tämmönen naikkonen, joka on kesyttänyt tämmösen Saksan hirven. Saksan hirven, kyllä. Joo. Mites tässä on 2 muuta hevoskuvaa. Osaisi kertoa jotain tarinaa? Joo, mä tätä valkoista hevosta kuvannut tosi paljon ja tää on uuden vuoden
päivänä taisi olla kuvattu tämä. Oli hieno luonnonvalo. Lähdettiin miljoonaa rantaa kuvaamaan ja oli tosi hieno vallitseva valo ja sitten vähän lisäilin omaa valoa ja se oli aika lailla niin kuin, heti kun olin ottanut kuvan, niin se on tosi hieno. Sä oot enemmänkin kuvaillut hevosia, onko sä ihan harrastajia? Joo, mä oon ratsastuksen opettaja itse asiassa ollut joskus muinoin entisessä elämässäni, niin siitä on jäänyt tää hevosharrastus sitten tonne takaraivoon, että tykkään niiden kanssa tehdä hommia. Mites muuten sä oot muotokuvaaja, eiks vaan? Muotokuvaaja, juu. Kuvaan lapsia ja ylioppilaita ja heitä ja muuta perussettiä ja sitten yrityksillä kuvaan kanssa aika paljon. Mites muuten messuilla, mikä on kiinnostanut? Mä en ole ehtinyt vielä edes käymään tätä läpi, kun täällä on tämmöisiä pysäyttelijöitä. Mä oon aika paha. Yhtäkkiä tulee, että mä en ole päässyt tästä nyt vielä. Et oli tuolla lavalla kylläkin vähän aikaa ja sitten meni tuonne alakertaan, kun siellä on hevosmessut. Kävi siellä puhumassa vähän aikaa tästä hevoskuvauksesta ja nyt mä yritän päästä tästä kiertämään tämän messualueen. Katsotaan, millä käy. Se on loistavaa, että sä kävit ihan puhumassa siellä esitelmän, että miten se tapahtuu ja näin poispäin vai? Joo, no mä kävin esittelemässä itseni ja kerron mitä mä teen ja sitten siellä oli sellainen pieni arvonta myöskin, että voi voittaa tämmöisen sisustustauluja ja voi jättää nämä yhteystiedot, niin jos mä löytäisin sieltä vaikka lisää kuvattavaa sitten. Loistavaa, Johanna. Kiitos paljon. Kiitos. Onko toi punainen valo se, että nyt se on päällä? Nyt se on päällä. No niin, toivottavasti audio kuuluu. Vetää uusiksi tää Kristerin kanssa. Nyt ei mä oon noihin mikin pois päältä just äsken. No niin, tää kaveri on ollut aika monessa mukana. Sä veit äsken hienon shown, esittelit kirjan. Minkä kirjan sä esittelit? Oi, miten se sattuikaan olemaan minulla kädessä? Suomen parhaat henkilökuvat. Elikkä mulla oli semmoinen ilo ja kunnia päästä niin kuin tämän kaltaiseen projektiin, missä Suomen parhaat henkilökuvaajat antaa kuviaan. Tulee semmoinen kuvalkavalkaadi, unelmakuvien uima-allas, josta riittää niin kuin inspiraatiota meille kaikille. Tämmöinen kirja. Mikä oli motivaatio, kun teit kirjaa? Mä jotenkin niin kuin halusin näyttää sellaisia persoonia, jotka ovat saaneet aikaan niin kuin ekstramakeita juttuja. Halusin niin kuin tuoda tavallaan sieltä takaa, että mikä se persoona on, mikä siinä on se juttu, minkä takia näitä kuvia tulee. Koska mä oon sitä mieltä, että tällaiset tarinat niin kuin opettaa meitä kaikkia. Sulla oli joku toinenkin projekti tässä, katsottiin äsken, olikohan siinä parisenkymmentä aika makeen näköistä kuvaa. Mikä tää oli? No, nyt kun ollaan täällä messuilla, niin täällä aukesi samalla toi mun uusi näyttely nimeltään The Revenge of the Very Pissed Ladies. Elikkä se on tarina siitä, kuinka me miehet olemme ottaneet maailman herruuden ja toteuttaneet sitä huonosti ja naiset sitten päättivät, että nyt riittää. Ja tämän kaltainen tarina se on. Joo, ne oli kyllä aika loistavia kuvia. Missä ne, jos haluaa käydä katsoa, niin se videollakin pyörii, mutta mistä niitä voi käydä katsoa lisää? Elikkä niin kun, nyt tavallaan kun toi julkaistiin toi näyttely täällä messuilla, niin mulla aukesi myös uudet sivut, eli lofrot.fi. Lofrot.fi oli tästä näin näkyy osoite, voitte käydä katsomassa. Katsotaan saanko mä sen kuvan käsittelyssä siihen samaan paikkaan. Se olisi noloa, kun se tulisi yläreuna. Pitää kokeilla. Joo. Kiitos Krister. Ei mitään, kiitos itse. Niin ja käykää kaikki kattoon se kirja kanssa myös. Juuri julkaistu. Moro. Moro. No niin, messut rupeaa täällä lähestyyn loppua ainakin lauantai-päivällä. Mä sain valokuvauksen Grand Old Manin, eli Matti J. Kalevan vielä varastettua kamera eteen. Mites Matti, mitä oot tykännyt messuista? Mitä on jäänyt mieleen? Messuthan sinänsä on erinomaisen hyvä tapahtuma, että täällä kaikille kaikkea, ohjelmia on paljon ja kuvia on paljon ja kameroitakin, niitä en ole juuri seurannut, mutta hyvät messut sinänsä mun mielestä on. Onko mones vuosi, kun olet käynyt täällä, onko tämä semmoinen traditio? Alusta asti, silloin kun tämä alkoi siis tämän saman järjestäjän toimesta, joka oli ennen Katajanokalla, niin siitä lähtien ollaan kyllä mukana oltu ja alkuaikoina oltiin myöskin firmana mukana. Täällä on aika hyvin ollut edustettuna
ainakin mun tuttuja, sä varmaan tunnet puolet kaikista esiintyjistä ja sun muuta, että jäikö tänä vuonna mitään mieleen luennoista tai muuta? No luonnollisesti Kristerin jutut oli niin kuin mielenkiintoisia seurata, ja myöskin sitä, että Kristeri ja muutkin ketä esiintyjät, ketä on nähnyt, niin ne on itsensä näköisiä esiintyessään, että kaikilla on se oma omituinen tyylinsä, olematta omituinen, vaan oma peräinen tyylinsä. Se on kiva nähdä aina sitäkin. Joo, mun mielestä kanssa tänä vuonna oli tosi kivaa se, että täällä oli aika rento meininki, että kukaan ei ehkä niin kuin esittänyt mitään muuta kuin mitä oli ja siis semmoinen niin kuin tekemisen ilo. Ja mun mielestä tämä kirjaprojekti, missä oli 15 valokuvaajaa, niin itsellekin kanssa oli hauska nähdä, niin kuin, miten se kerää niin kuin sakkia yhteen. Että onko mitään muuta? No, täytyy kyllä sanoa, että Foto Finlandia kulki tällä käyttökuvan vastapuolella aika vankasti. Että Foto Finlandiassa näyttää olevan edelleen se tilanne, että toivoisin, että joskus tulisi joko vuorovuosina käyttökuvat ja näyttökuvat, taikka sitten niin, että niille olisi ihan oma sarjansa, että Foto Finlandissa voisi olla samana vuonna, mutta 2 eri palkintoa. Että minusta nämä varsinaiset asiakaskuvat, myytävät käyttökuvat ja tämä eräänlainen vapaa-ilmaisu on joutunut jo niin kauan toisistaan, että ne ei voi mun mielestä ei mahdu samaan kisaan enää. Niin, se on kyllä ihan hyvä idea, että se jotenkin selkeytettäisiin, että mitä siinä Foto Finlandiassa tavallaan haetaan tai niin kuin siinä sarjassa on. Sitä varmaan tarkoitit. Joo, sitä juuri tarkoitin, että ei tarvitsisi tehdä luokittelua, että joku on parempaa ja joku huonompaa. Ne on vaan jo niin eri asiat. Kiitos Matti haastattelusta. Meillä päättyy messu tähän tiistaipäivältä. Katsotaan saanko vielä leikattua junassa paluumatkalla Tampereelle tän teille katsottavaksi.